Oliko sulla aika tänne meidän unihoitolaan? Oli, okei. No mihin aikaa se oli? Vartti. Milläs nimellä se olikaan? Ja kirjoitettiinko se... Joo, okei, joo. Sulla oli tosiaan 8:45. Joo. Sä oot vähän ajoissa. Joo. Ei se mitään. Mulla tuli peruutus oli peruutus edellinen aika, niin me kyllä ehditään aloittaa aikaisemmin. Joo. Yes. Ei mitään, käy peremmälle vaan. Joo. Voit jättää takkiin tohon naulakkoon. Juu. Joo. Istu siihen alas vaan. Käydään läpi vähän tämmösiä alkukartoitusasioita tässä ensin. Elikkä asiakas. Joo. Ja sä olit kuin vanha? Mikä sun ikä on? Okei. Joo. Joo. En ois uskonutkaan. Näytät 10 vuotta nuoremmalta. Joo, mutta ja mites toi sun kotiosoite? Sä olit laittanut tänne tämmösen... Okei. Okei, joo. Yes. Kiitos. Ja postinumero. Okei. Yes. Kiitti. Ja puhelinnumero. Okei. Yes, kiitos. No ihan tämmösiä perusasioita, mitä tänne kirjataan. Ja sit vähän tosta sun unirytmistä, niin unihoitolla kun ollaan ja sitä sun unen laatua ja saantia täällä on tarkoitus nyt parannella, niin osaatko sanoa, miten paljon yleensä keskimääräisesti sä saat yössä nukuttua, kuinka monta tuntia? Joo. Niin, se on kyllä, se on vähän liian vähän. Joo, että kyllä me pyritään siis aivan paras olisi, kun sais vaikka 9 tuntia. Se on siis ihan ehdoton, että siihen se olisi niinku, jos sä 9 tuntia saat, niin joo. Sit sä olisit aivan pysäyttämätön. Juu, olisi niin paljon energiaa, mutta jos ei nyt siihen 9, niin ees 8. Joo, 8, joo. Se nyt on se on niinku se minimi. Joo. Mites joudutko sä heräile keskellä yötä? Onko sulla, tuleeks vessaata keskellä yötä herättää? Joo. Okei. Niin, kyllä. Joo. Et ennen nukkumaan menoa kannattaa välttää, että ei kauheasti juo nesteitä. Joo. Ja sitten käyt vessassa ennen nukkumaan menoa. Joo, kyllä. Juu. Joo. Kyllä. Mä sanoisin, että syömättä ja juomatta voi olla vaikka parikin tuntia ennen nukkumaan menoa. Joo. Ei sitten tarvii sen takia keskellä yötä herätä. Joo. Kyllä. Mä kirjoitan tänne vaan vähän tämmöistä meidän tietoja. Juu, tällaista näin vähän
tänne asiakaslogiin. Juu. No mites sitten aamuisin kun sä heräät, niin herääksä sä ihan silleen virkeänä? Onko sulla vähän pääsärkyä tai herääksä sä ihan silleen väsyneenä? Joo, aivan. Joo, se kuulostaa siltä, että sä oot ihan semmoista täydellistä levollista unta saa. Niin, kyllä. Joo. Että sehän olisi ihana, kun sais herättyä silleen energisenä ja iloisena ja joo, silleen valmis ottaa vastaan, mitä päivä tuo. Joo. Niin. Kyllä. Asia. Joo. Me laitetaan tänne vaan vähän tämmöisiä tietoja, että sit pysytään vähän kärryillä, että sit taas ensi kerralla kun sä tuut, niin nähdään sitten, että onks edistynyt. Joo. Joo. No mut sä voit käydä siihen nyt ihan makuulteen. Laitetaan tämmönen ihana pehmeä, tosi pehmeä tyyny sun pään alle. Joo. No, onko se hyvin? Joo, noin, hyvä. Ja sitten meillä on meidän Unihoitolan oma patentoitu super unta auttava, pehmeä, lämmin peitto. Ai miten tää auttaa? No nää on tämmösiä meidän salaisuuksia. Joo, ei me saada kertoa. Mä laitan tän tähän sun päälle. Nää. Noin. Peitellään. Se on ihana, kun joku peittelee, eikö se ole? On, joo. Sä voit vaikka, jos ei sulla ole ketään peittelijää siellä kotona, niin sä voit tehdä semmoisen mielikuvitusleikin, että sä kuvittelet, että joku peittelee. Laitat silmät kiinni ja kuvittelet hiljaa siellä mielessäsi, että joku kiva ihminen peittelee sut. Joo. Ai, että se on kiva. Noin. Onks hyvin? Laitetaanko jalat vielä? Mä tykkään nukkua silleen, että jalat on siellä silleen, että peitto menee jalkojen alta. Niin kuin. Joo, mä laitan sun jalat tänne. Tää on oikein kiva. Näin. Joo. Ei kukaan pääse sit nappaa niitä sun varpaitas. Joo. No, oikein hyvä. Noin. Nyt sun on hyvä. Joo. Oikein hyvä. Hyvin oot siinä. Ja aloitetaan kuule silleen, että luodaan vähän semmoista kivaa tunnelmaa tänne meille. Tosiaan tämän tänäisen hoidon tarkoitus on löytää sulle semmosia triggereitä, mitkä sua rentouttaa, että saisit sitten paremmin unen päästä kiinni. Joo. Et katsotaan vähän, mä teen tässä tämmösiä erilaisia rentouttavia triggereitä. Ja sitten mä aina kysyn sulta, että minkä arvosanan antaisit sille triggerille asteikolla 1–10. Joo. Ja sitten kirjataan niitä vähän ylös. Ja sitten sä saat lopuksi semmoisen raportin, että sä tiedät, mitkä on sun lempitriggereitä. Ja sitten ne auttaa sua sitten, voit siellä kotona kuunnella, katsoa näitä kyseisiä triggerejä, että tiedät sit vähän, mistä tykkäät, niin saat sitten paremmin unen päästä kiinni. Mutta tosiaan luodaan vähän tämmöistä rentouttavaa, rauhoittavaa tunnelmaa tänne meille. Meillä on tämmöisiä laventelin tuoksusia. Ai että tuoksuu niin hyvältä. Joo, laventeli on siis aivan loistava. Kannattaa, sä voit juoda esimerkiksi teetä, missä on laventelia. Sä voit ostaa ihan semmoista kuivattua laventelia, keittää siitä teetä, juoda se vaikka hunajan kanssa, silleen pari tuntia ennen nukkumaan menoa.
Sä voit laittaa jotain laventelituoksua sinne sun huoneeseen. Joo, laventeli on semmonen rauhoittava tuoksu. Joo, se auttaa siinä unen saannissa kyllä. Nää onkin ihan brand new. Nää laventelisuitsukkeet tässä meillä, niin vähän tarvii ovailla näin. Joo. Ai, että haista vähän. Ja eikö se ole ihana tuoksu? Ai, kuka tuolla nurkas roikkuu? Se on tommonen meidän pääsiäisnoita Martta. Hänen nimi on Martta. Hän roikkuu siellä nurkassansa. Joo, vähän. Odotatko sä kiinnolla pääsiäistä? Niin, joo. Tässäkin on ihana laventelituoksu. Taas. Misäs meidän sakset on? Siellä on sakset. Katsotaan. Noin. Otetaan täältä yksi suitsuke. Voimakas. Suitsuke pidikkeeseen. Ja sitten tulitikulla sytytetään. Kas näin. Kas näin. Kas näin. Joo. Näin sytytetään. Ei. Uusi yritys. Ei sitten. Otetaan uusiksi tää. Joo. No niin. Nyt on suitsuke. Onko syttynyt? Ei. Eikö syttykö? Ei syttynyt vieläkään. No joo on hankalaksi tehty tää. Joo, nää on meidän toimiston Erkki osti nää tossa viime viikolla. En tiedä mistä Erkki osti tämmöset suitsukkeet, kun ei tahdo pysyä päällä. Mut nyt on. No niin. Suitsuke on tuolla. Laitoin sen tonne taustalle. Levittämään semmoista ihanaa laventelin tuoksua. Onko sulla nyt ihan hyvä asento? Joo, hyvä. Eli meidän triggeri numero 1 on tässä on niin paljon nyt Erkki jättänyt tavaraa tää työpöydälle, niin ei mahdu mut joo. No niin, triggeri numero 1 on tämmöset pehmeät pallurat. Joo, nää on tässä meidän kynien päässä on tämmöset pehmeät pallurat. Joo. No, triggeri numero 1. Pehmeät pallurat. Joo. Pehmeät pallurat.
triggeri numero 1. Tämmöiset pehmeät pallurat. Joo. Mitäs mitäs sä antaisit näille palluroille asteikolla 1–10? Okei. Joo. Se on ihan ok, juu. Se on ihan. Sä oot sitä mieltä, kun sä oot. Joo, se tässä on pointtina, että selvitetään, mistä tykkäät. Joo. Sitten meidän seuraava triggeri numero 2, on tämmönen, mä en oikein tiedä, onko täällä joku nimi. Me sanotaan tätä täällä toimistolla vaan tämmöiseksi fidget-leluksi. Fidget-lelu. Joo. Tästä tulee ihan kivoja, tähän on tosi kiva tälleen, tätä on kiva näprätä. Mutta tästä tulee myös aika kivoja tämmösiä ääniä. Joo, tossa on tommosia erilaisia niinku kuvioita. Et sitten otetaan tälleen vähän hieroa. Joo, ja tästä tulee aika kivoja ääniä. Joo. Triggerithän ne voi olla sekä niinku visuaalisia että sitten audio tiivisiä. Joo. Sä voit koittaa pitää välillä silmät kiinni ja sit välillä auki. Vaikuttaako se joten? Joo. Mä en oo näissä fidget-leluissa niin taitava näpertäjä. Mä oon enemmänkin Erkin bravuuri. Mut Erkki on saanut ihan hyviä tuloksia, niin mäkin nyt ajattelin koittaa vähän. Joo. Semmonen fidget-lelu. Mites 1–10? Triggeri numero 2. Okei. Saat antaa puolikkaan ja okei, joo. Se on ihan hyvin sä oot näihin näistä tykännyt, niin vähän kuulostelet, et juu. No sitten triggeri numero 3 on nämä on tämmöset hanskat. Tämmöset ilmeisesti ihonkuorintaa. Jotkut käyttää näitä. Mutta täällä meillä ne on tämmöset triggerihanskat täällä meillä. Niin
Joo, se on jo todella. Joo. Tosi kiva. Joo. Kyllä. Sitten tää meidän 4. triggeri. Triggeri numero 4. Tää on lähinnä ehkä niinku visuaalinen, niin nyt sun tarvii. Nyt pidä silmät auki tän ajan. Joo, tää on tämmönen visuaalinen triggeri. Noin. Elikkä tässä triggerissä sun on tarkoitus katsoa kisua, mikä tuolla näkyy. Näetkö sen kisun? Joo. Sitä kisua sä voit seurata. Joo. Kisun pallo sisällä. Joo. Tääkin on tämmönen meidän kynä. Tää on kynä. Ja siellä on tommonen pikkukisu. Niin nyt sun on tarkoitus vaan kisua seurailla se siellä. Joo. Kisu on siellä vaaleanpunaisessa meressä. Mikä sillä kisulla on kädessä? Mikä sillä on kädessä? Onhan niinku uimarengas vai? Mitä sanoisit? Onko se uimarengas? Joo. Kisu. Kitty cat. Kisu seilaa siellä. Joo. Seuraavaan kisu. Joo. Seuraavaan sitä kisu. Vaikka tätä kuin ravistais, niin kisu pysyy siellä. Kisu pysyy siellä pinkin meren päällä. Mitäs sä tykkäsit triggeristä? Numero 4 vai? Joo, tykkäsitkö sä? Okei, joo. Niinpä. Joo. Se on ihan hienosti sä jaksat näitä arvostella. Joo. Oikein hyvä. Sitten meillä on
meillä on enää kaksi triggeriä jäljellä. Joo. Joista ensimmäinen on tämmönen huulikiilto-triggeri. Eli tässä mä availen ja suljen tämmöstä huulikiiltoa. Jotkut tykkää tosi paljon näistä tämmöisistä huulikiiltoa, purkin availu äänistä. Mut sitten tässä on myös sen verran niin kuin vähän visuaalista ja semmoista ihan kosketuspuoltakin, että mä laitan tätä huulikieltoa sulle. Ja tää on siis tää on tosi ihoystävällinen ja ei ne sun allergiat ei haittaa. Tää on vaan tämmönen triggeritestaus nyt, niin sä voit pistää vähän huulia sille törölle. Joo. Ja sit mä laitan tästä näin. Joo. Oi että. Tosi hyvä. Laitetaanko vähän vielä? Laitetaan vaan. Mä laitoin vähän itsellenikin, kun omatkin huulet kuivaa tässä, kun puhuu. Mutta ei mitään. Tää on ihan hygienistä, ei tää haittaa, vaikka molemmilla on ihan sama. Ei se mitään haittaa, turhaa semmoista murehdit laitetaan sun vähän vielä. Joo, oikein hyvä. Joo. Sitten sä voit vähän mulle ja vähän sulle. Ja sitten oikein hyvä. Mites triggeri numero 5, huulikiilto. Miltä se tuntuu? Okei, joo. Kyllä. Se on ihan ok. Ja sitten meidän viimeinen triggeri, mitä me tänään nyt yritetään. Meidän viimeinen triggeri tänään se on tämmönen hiusrulla, tämmönen muotoilurulla. Joo, kyllä mä käytän tätä, mutta ei se, mä oon pessyt tän ja joo, ihan puhdasta. Joo. Tästähän tulee aika ihanat nää äänet. Joo. Tarrarulla on tänne. Joo, en heti muistanut.
hiusrulla, tarrarulla, triggeri. Mites se? Triggeri numero 6. Tarrarulla. Joo. Käsikirja. Okei. Joo. Selvä juttu. No niin. Nyt ollaan käyty meidän 6 triggeriä läpi. Joo. Ja sun lemppari oli... Juu, aivan. Joo. Niin mä laitoin tänne, että se oli... Se vei voiton. Joo. No mikä fiilis sun nyt on? Joo. Okei. Aivan. Ootas hetki, voinko sä toistaa? Oi, odota sä. Noin. Okei. Joo. Yes. Tosi kiva juttu. Hei me ollaan nyt käyty ne läpi, niin juu, kömmi sieltä vaan peitoalta. Pikkuhiljaa. Juu, ei mitään kiirettä. Tässä nyt tämmösen rentoutuksen jälkeen on aina tosi tärkeä juoda. Tässä on meidän hoitolan patentoitua virkistysvettä. Joo. Tai sitten taas virkistää sut tän rentoutuksen jälkeen. Joo. Ole hyvä. Juopaa. Me nyt sitten vähän tutkitaan näitä tuloksia. Semmonen parisen viikkoa. Joo. Tehdään vähän analyysiä sinusta ja näistä sun mieltymyksistäsi. Juu. Ja me lähetetään sulle sitten sun sähköpostiin niin semmonen kattava analyysi. Että jos sä haluat sitten ostaa semmosen perusteellisemman nukutusohjelman, joo, laitetaan sitten tarjousta tulemaan. Joo. No mutta tosi kiva, että sä pääsit nyt tänään tänne. Tää oli nyt ilmanen kartoituskäynti, niin älä nyt huoli siitä maksustani. Joo, ei mitään, kato nää ekat käynnit on ilmaisia aina. Juu, joo, kyllä. Mut me analysoidaan ja lähetetään tulokset ja ihan loistavaa, että pääsit tänne meille. Joo, no niin. Nyt sitten vaan ulos, ylös ja ulos ja joo, eteenpäin. No niin, ei mitään. Kiva, että pääsit. Joo, joo, kiva. Nähdään taas. Juu, nähdään taas. Moikka. Moi. Moi moi.